En ole sellaisen keliin sattunut näillä reissuilla vielä. Hyvä, että pystyssä pysyy pahimpaa aikaa. Mutta kyllähän tänne varautua täytyy kaikkiin mahdollisiin olosuhteisiin. Kyllä varusteet on tärkeä asia. Näinkin pitkällä reissulla, kun ollaan 8 päivää tunturissa, niin jos ei ole varautunut kaikkiin mahdollisiin olosuhteisiin, niin reissu saattaa mennä pahasti pilalle. Tällaiselle reissulle lähdetään niin, että ei aseteta ennakko-odotuksia. Se on loppujen lopuksi niin, että erämaa yllättää aina. Parempi lähteä avoimella mielellä ja ottaa vastaan, mitä täällä on kulloinkin annettavaa. Säät ja kaikki muu, ne on aina yllätyksiä. Kun on tämmöinen vakiintunut porukka, niin tämähän on jo sosiaalisestikin tärkeä. Kyllä ne uroksetkin se oma laumansa tarvii ja omat juttunsa. Ja tänne tullaan juuri sen takia, että ollaan pois sieltä maalikylistä. Kaloja saadaan tai ei saada. Se ei tätä reissua paranna tai huononna. Mutta kyllähän niitä kiva sitten on aina illalla tuossa ennen nukkumaan menoa popsia. Eikä sitä tuon parempaa suun kautta ihminen voi sisäänsä laittaa. Miehet tarvii välillä tämmöisiä miesten juttuja kyllä. Tulla erämaahan ja kulkee täällä se viikko ja kalastella. Ja se on semmoinen yksi kanssa, että kun on huumori lentää ja mukavat jutut iltasellakin sitten, kun on ruoka laitettu ja ruvetaan makkuulle sinne asettuun pikkuhiljaa. Niin tämä koostuu semmoista monista elementeistä aina, että sitä reissusta saa onnistuneen. Ja se on yksi oleellinen, että on mukava samaa harrastusta harrastava porukka. Ja täällä pohjassa välillä ollaan vähän kelien armoilla, kun toi jäämeri on tuossa noin lähellä, niin vaihtelee toi noin ilmat hyvin äkkiä. Että lunta ja voi sanoa, että lähestulkoon aina tuulee jonkin verran, että on hyvin harvinaista ollut näillä reissulla, että olisi ollut ihan tyyntä. Mutta nyt on oikein mukava keli ja näyttää, että toi aurinkokin vähän tuolta meitä kattelee vähän pilvettömältä taivaalta tämän päivän aikana. Eilen mulla oli tässä samalla järvellä tasan yksi tärppi koko päivän aikana. Nyt näitä on tässä jo vartissa 4. Tämä on sitä varsinaista tuurin peliä. Silloin kun rautu ei syö, niin se on ihan sama mitä poppakastia siinä tekee. Se ei sitten syö. Tällainen kokeileva pikkulapsi, mikä tuolla jossakin haalarin sisällä asustelee, niin kyllähän se aina matkassa on. Kyllä kaikki kalamiehet on jollakin tavalla pikkupoikia. Ja hyvä niin. Tää se ei ole mitään luolamista. Lumppaa tommonen vaaksan mittainen. Nyt on jatkat. Vähän parempi.
Tässä on jo selvinnyt, että mikä se reissun ikävin päivä on. Kyllä se on se poislähtöpäivä. Erämaa on pitänyt meitä kyllä lepposesti sylissään. Kelit on pääosin suosinut ja saatu liikkua tässä laajalla alueella. Kyllä tämä erämaa siinä mielessä on hirveän hyvä mielen tuulettaja, ettei täällä työkiireitä tarvitse kyllä miettiä. Täältä kun lähtee kohti etelää, niin on aivan uudet paukut alkaa hommia.